Joo, katsotaan, lähteekö tää YouTubeen nyt sitten tämä lähetys. Otin tuossa puhelimella yhteyden tähän GoPro-kameraan. Tämmönen joku live streaming pitäisi tulla tuonne YouTubeen. Tästä näin. Katsotaan 26 sekuntia ollut päällä. Yritän tästä puhelimesta katsoa, että onnistuisiko tämä, että tämmöistä niinku live-kuvaa saisin laitettua YouTube-kanavalle. GoPro-kameraan. Tämmönen joku Katos. live-streaming pitäisi tulla tuonne YouTubeen. Tästä näin. Katsotaan. Joo, katos. Kyllä se niinku näyttäisi olevan päällä. Pidän tuon näytön tuossa puhelimessa auki ja menen ulos. Katsotaan, minkä mittaista videota. Tosiaan tää taitaa wifiä käyttää, että se ei silleen kovin pitkään toimittaa tuolla ulkona toi wifi-nettiyhteys, vaan se pitäisi saada vaihdettua tuohon kännykän verkkoon, mutta en ainakaan tässä äsken onnistunut. Tehdään tämmönen harjoitus, katsotaan vaikka jos on myöhemmin tarvetta vielä uudelleen käyttää, niin testata ne. Sitten seuraavalla kerralla on vähän astetta kokeneempi. Kello lähenee 6 ja päivän kävelylenkki on vielä tekemättä. Olen semmoisen kilsan verran kävellyt tässä näillä kävelykepeillä. Täältä näkyy keppiä. 6. päivä tuossa leikkauksesta. Tänään on keskiviikko. Perjantaina se tosiaan suoritettiin puolilta päivin. Vielä on ehkä vähän turvotusta siinä leikkausalueella, että en senkään takia vielä hirveästi vitti rasittaa. Autolla on jo ajanut, että sen verta se polvi taipuu ja nilkallahan tosiaan se työ sitten tehdään, kun painetaan oikeasta tästä, kun on kyse, niin painetaan kaasua tai jarrua. Melko taakse on sen penkin vetässyt ja sitten sitä mukaan on pystynyt ajelemaan. Ei ole polven koukistus päivä päivältä sujuu paremmin. Aha, nyt se jo katkesi yhteys. Katsotaan sen takaisin. Tää hukkui sitten yhteys itse asiassa melkein saman tien taisi nettipätkästä wifi-netti, kun tulin tähän vähän pidemmälle. Eli kamera kuvaa edelleenkin, katsotaan tuleeko vielä tähän puhelimeen yhteyttä. Joo, tuli tähän puhelimeen, eli tää pitää melkein tässä sitten päätellä tämä live-lähetys. Tehdään vaikka silleen, että tää nyt on kuvannut tätä muutaman minuutin, niin jos mä jatkan kävelylenkkiä, niin sitten laitan tämän videon pätkän vaikka kokonaisuudessaan jälkikäteen. En tiedä, olisiko se järkevän kuulonen. Tai sitten tämmöistä lätinää muutenkin tulee kerrottua, niin teen sitten oman video joskus toiste. 2 katsojaa on tällä hetkellä tuossa lähetyksessä. Tässä sydäntä itselle, katsotaan onko täällä kukaan muu tuolla linjoilla. Tämmönen harjoitus tän live-lähetyksen suhteen. Tosiaan sitä kommentoin tuossa, että vähän on tullut autolla jo ajettua, että pystyy liikuskelemaan jonkin verran. Joo, tehdään sinne, että mä jatkan tätä kävelyä ja se pätkäsee. Ilmeisesti tämä nauhoitus kuitenkin kameralla jatkuu koko ajan, että tehdään semmoista sitten puhetta kameralle tästä eteenpäin. Mutta tämmönen kiilosan kävelylenkin
Ajattelin heittää. Ja nyt hävisi taas connection. Eli wifi ei kovin pitkälle ota tähän ulos. Lunta tuli ehkä vähän tässä viime yön aikana. Plussakeli kuitenkin on. Kävin tänään keskiviikkona tuolla valmentajalla Hanterolla kylässä kahvittelemassa. Siinähän meni sitten 3 tuntia. Melko pitkät kahvittelut oli. Päivän projekti. Sairaslomalla kun on, niin on tuota aikaa. Tässä kello päälle. Tuosta noin. Mutta kiilusan kävelylenkin ajattelin heittää. Kello on sen vähän yli. Onko se nyt sitten 6? Katsotaan. 6:20 tällä hetkellä. Ja tehdään vielä tommonenkin, että laitan sen tuohon kameran pystyyn tuohon postilaatikon päälle, niin voin sillä vielä vähän höpistä. Ei nyt mitään väsytystaktiikkaa kuitenkaan live-videon kanssa. Että katsojat, suuri määrä katsojia sitten väsälle. Puhelin laitan pois päältä. Äänet, niin myös selviää tässä samalla. Tuossa on sitä live-lähetystä yritin. Se wifi-verkko sitten katkesi siinä aika lailla ulos, kun tulin. Niin sitten enempää se onnistunut tällä kertaa. Varmaan sitten kotona pitäisi lätistä, jos meinaisi saada onnistumaan. Tosiaan se wifi-verkko en saanut sitten tuossa eteisessä kytkettyä. Joskus kauan aikaa Garmin Virpillä tein vähän vastaavanlaisen live-lähetyksen. Olisiko ollut 2018 vuosi silloin kyseessä, niin olin silloin lenkillä, juoksin kameran kaa. Tää nyt sitten on ehkä 3 kautta aikaan. Kuitenkin 800 videota on tullut tehtyä, että tämmöistä pientä harjoittelua. Mutta katsotaan, että kello on jo päällä itsellä, niin jatkan kävelyä tonne eteenpäin tässä vielä hetken aikaa. Ja reilu 10 minuuttia taitaa sitten olla kuvattuna, niin eikä se riitä katsojillekin. Sitten peukko, jos toivot tämmöstä lisää, tai muutenkin voit kommenttia laittaa. Polvivaimainen mies kuntoutuu pikkuhiljaa. Tikkien poisto reilun viikon päästä. Tiedossa niin sitten polvi taipuu taas vähän paremmin ja korvaavaa harjoittelua voi tehdä enempi. En nyt vielä tee oikeastaan mitään ihmeempää, kun tuo turvotusta on polvessa ja jonkin verran. Tällaiset kuulmiset tällä kertaa. Morjesta!